It's wonderful to be here again with you in Finland. On ihanaa olla taas täällä Suomessa teidän kanssanne. It's from where we come from on the other side of the world. It's amazing to think that a little girl from New Zealand can be here. Ja sieltä katsottuna sieltä kaukaa Uudesta-Seelannista niin on aika jännä ajatella, että pieni tyttö tulee sieltä tänne. I love it that God takes such ordinary people and does what he wants to do with them. Ja minusta on upea, että Jumala valitsee meitä tavallisia pulliaisia ja tekee meistä hänen tahtonsa mukaisia. I just grew up in a little country town in New Zealand. Kasvoin pienessä maaseutukaupungissa Uudessa-Seelannissa. And I had no idea what God could do with my life. Ja minulla ei ollut aavistustakaan siitä, mitä Jumala voi elämälleni tehdä. And so we've, since the time we gave our hearts to Jesus, ja siitä ajasta lähtien, jolloin annoimme elämämme Jeesukselle, it's just been, it's been a joy, but it's also, there's been some hard times, as you would know. On ollut ilo palvella Herraa, mutta on ollut hyvinkin vaikeita aikoja. Because God is wanting to perfect us and change us into his likeness. Koska Jumala haluaa hioa meitä ja kasvattaa meitä Kristuksen kaltaisuuteen. And so like you, we've been on a journey with him. Kuten tekin olemme olleet matkalla Herran kanssa. And it's not really about where we arrive, is it? It's about the journey. Ei ole kysymys siitä, minne saavumme perille, vaan tämä matka on se olennainen. And often we're looking to arrive somewhere. Ja usein me odotetaan sitä perille pääsyä. But really it's how we walk the walk, isn't it? Mutta tärkeää on se, että miten vaellamme matkallamme. And I'd like to share something with you today that has become very precious to us. Ja nyt kerron teille jotain siitä, mikä on tullut meille kallisarvoiseksi. It's some understanding that God has given us because of just years of crying out to him. Ja se on ollut ymmärrystä, jota Jumala on antanut, kun ensin olemme vuosia huutaneet hänen puoleensa. Crying out for needs in our own life, first of all. Meillä on ollut elämässämme syviä tarpeita, joiden tähden olemme kääntyneet hänen puoleensa. And then as God has poured other people into our lives. Sitten Jumala on antanut eri ihmisiä meidän elämäämme. And we've seen the deep wounds and the deep pain that people carry. Ja olemme nähneet ne syvät haavat ja kivut, joita ihmiset kantavat. And it's really caused us to go into times of prayer and fasting. Se on kutsunut meitä paastoon ja rukoukseen. And just months and years of crying out to him. Ja vuosia ja kuukausia olemme huutaneet Herran puoleen. You know, I think sometimes we can get discouraged if he doesn't answer us right away. Ja on usein, että kun Jumala ei heti vastaa, niin meillä on tapana lannistua. But when he wants to do something really deep and lasting in our hearts, Mutta silloin, kun Jumala haluaa tehdä jotain kestävää ja pysyvää sydämessämme, sometimes we can wait a long time for the answer. joskus joudumme pitkään odottamaan hänen vastaustaan. But I was just reading last night where Paul says that suffering produces perseverance. Ja eilen luin Paavalin ajatuksia siitä, kuinka kärsivällisyys saa aikaan kestäväisyyttä. And perseverance produces character. Ja kestäväisyys muokkaa luonnetta. And I think one of the words we don't like the most is suffering. Kärsimys on sellainen sana, jonka kaiusta me emme pidä. But really to be human is to suffer, isn't it? Mutta osa ihmisyyttä, oleellinen osa sitä on kärsimys. We're very vulnerable as human beings. Olemme hyvin haavoittuja inhimillisiä olentoja. And just over our years of ministering to people, Tässä vuosien ajan, kun olemme palvelleet ihmisiä, we've just come in touch with some of the deep pain that is in the world. niin olemme joutuneet kohtaamaan semmoista maailman syvää kipua. And so as we've been crying out to God for answers, Ja kun olemme huutaneet Jumalan puoleen vastausten tähden, he's began to do some work in our own hearts and open the scriptures to us as well. niin hän on ruvennut tekemään työtään omassa sydämessämme ja avannut meille omaa sanansa. We went for many years understanding the love of God as a father. Jo monta vuotta ymmärsimme Jumalan isän rakkauden syvyyttä. And it was a wonderful revelation to understand. Se oli ihmeellinen ilmestys, jonka saimme. But you know, there's more to God as a father than just being a father.
Mutta Jumalalla on muunkin puoli kuin se, että hän on isä. When he made us in his image as male and female, Kun Jumala loi meidät kuvakseen naisiksi ja mieheksi, we realize that it took a man and a woman to reveal who God is. niin siinä samalla oivallamme sen, että Jumalan ilmituomiseen, hänen kuvana olemiseen, siihen liittyy sekä mieheys että naiseus. And I don't know about you, but for me, I went through a period of time where seeing God as a male was very scary. Minulla oli sellainen aika elämässäni, että kun ajattelin, että Jumala on maskuliininen miehekäs, niin se oli minulle pelottava asia. Because of, some of my experiences growing up. Ja se johtuu siitä kokemuksesta, mikä minulla oli kasvuaikanani. And so there was a period of time in the early 80s. 80-luvun alkupuolella oli ajan jakso, when God was doing some very deep things in my own heart. Kun Jumala teki syviä asioita omassa sydämessäni. And I can remember just weeping before him. Ja itkin siinä hänen edessään. And I can remember saying, "Oh God, if only you were like a mother." Ja silloin sanoin, että voi Herra, jos sinä olisit niin kuin äiti. Then I could trust you. Silloin voisin luottaa sinuun. You see, I could trust him with the surface things in my life. Sellaisten pinnallisten asioiden kohdalla elämässäni saatoin luottaa häneen. But when it came to the deep things of my heart, mutta sitten kun oli kyseessä elämän syvimmät asiat, it was a whole different thing. Niin tämä oli hyvin erilainen asia. And so I just went through this period of time just seeking him. Ja sitten sinä aikana etsin Herran kasvoja. And seeking through the scriptures. Ja tutkin Jumalan sanaa. And one day I was ministering to a woman who had come into our care. Eräänä päivänä palvelin yhtä naista, joka oli tullut hoitoomme. She was a young woman, probably about in her early 20s. Hän oli nuori parikymppinen nainen. And she had very bad epilepsy. Hänellä oli hyvin paha epilepsia. And it was something that she was very ashamed of. Ja hän syvästi häpesi sitä. And she was just a very sweet, very alive young woman. Hän oli semmoinen hyvin eloisa, herkkä nuori nainen. And she had traveled around the world. Ja hän oli matkustanut eri puolilla maailmaa. And had gone into a lot of things that a young woman shouldn't get into. Ja hän oli sotkeutunut moneen asiaan, minkä kanssa nuorella naiselle ei pitäisi olla mitään tekemistä. And she ended up on one of the famous beaches in Australia. Ja hän päätyi yhdelle kuuluisalle australialaiselle uimarannalle. And she was all alone and she had decided to take her life just to keep walking out to sea. Hän oli aivan yksin ja päätti ottaa hengen itseltään kävelemällä suoraan mereen. And there was no one on the beach. Ja siellä rannalla ei ollut ketään. But suddenly there was a man there. Mutta yllättäen siellä oli mies. And he said, "What are you about to do?" Ja hän kysyi, että mitä aiot tehdä? And she just said, "It's all over for me." Ja hän sanoi, että minulla ei ole enää elämää. And he said, "Before it's all over for you, do one thing." Ja hän sanoi, että ennen kuin näin on, niin tee yksi asia. And he told her about this place in New Zealand to come. Ja hän kertoi hänelle tästä uusseelantilaisesta paikasta, jonne voisi mennä. And it just happened to be the place where James and I were. It was a ministry center that James and I were living in. Ja se oli juuri se palvelukeskus, jossa James ja minä teimme työtämme. And so she came and she became a part of our family. Hän tuli ja hänestä tuli osa meidän perhettämme. I was talking to her one day because I noticed that she used to go off on her own and just disappear. Ja minä juttelin hänen kanssaan, koska hänellä oli sellainen tapa, että hän vaan katosi. And I didn't know what was going on. Ja mä en tiennyt, mitä oli tapahtumassa. And so I asked her one day, I said, what happens? Where do you go? Ja mä kysyin, että mitä tapahtuu, minne menet? And it took her quite a long time to tell me that she had these epileptic seizures. Ja hän kesti pitkään ennen kuin hän kertoi, että hän kärsii näistä epileptisistä kohtauksista. And she was very, very ashamed. Hän oli hyvin häpeissään. So after she had been in our family for a little while, ja kun hän oli ollut perheemme jäsen jonkin aikaa, I said, "Would you let me come and be with you when you have a seizure next time?" Ja sitten kysyin, että saanko olla läsnä, kun sinulla on seuraava kohtaus. And it took her a long time to say yes.
Ja kesti pitkään ennen kuin hän suostui. And so I said to her, next time that you feel a seizure coming on, come and find me. Ja sanoin, että seuraavan kerran kun tunnet, että kohtaus lähestyy, niin etsi minut käsisi. And so I went, she came and found me one day and I went with her. Ja hän löysi minut eräänä päivänä ja menin hänen kanssaan. And I saw how she surrounded herself with pillows and blankets. Ja näin kuinka hän oli ympäröinyt itsensä tyynyillä ja And then huovilla. then the seizure came upon her. Sitten tuli kohtaus. And I just waited and I prayed with her while it was happening. Ja kun hän oli siinä kohtauksen kourissa, niin odotin ja rukoilin. And it was very violent. Ja se oli hyvin väkivaltainen näky. And when that had finished, she was exhausted. Ja kun tämä vaikea kohtaus oli ohi, hän oli täysin uupunut. And I was just sitting on the floor with her. Ja istuin siinä lattialla hänen kanssaan. And I just picked her up and I put her in my arms. Ja panin kädet hänen ympärilleen. And I held her like a mother would hold a little child. Pidin häntä kiinni niin kuin äiti huolistisi lapsestaan. And I just began to sing over her. Ja aloin laulaa. And the Father just came in a wonderful way. Ja Jumala ilmestyi siinä Isän rakkaudessaan. And he poured his love into her heart. Ja antoi tämän tytön kokea sitä rakkautta. And she said to me afterwards she'd had like an experience of seeing God like a mother. Ja hän sanoi, että hän oli nähnyt siinä hetkessä Jumalan niin kuin äitinä. And that it was like she saw herself in the hospital. Hän näki itsensä siinä sairaalassa. Because when she was born, she was a twin. Kun hän syntyi, hän oli toinen kaksosista. And the other twin was a little boy. Toinen kaksonen oli pieni poika. And when she was born, the doctors said, your little boy will live, but your little girl will die. Ja kun siinä synnytyssalissa oltiin, niin lääkärit sanoivat, että tämä pieni poikavauva selviää, mutta pikkutyttö kuolee. So they said, leave the little girl here and take the little boy home. Ja he sanoivat, että jättäkää pieni tyttö tänne ja viekää se poika kotiin. So they left her in the hospital. Ja hänet jätettiin sinne sairaalaan. And one day the doctor rang and said, your little girl has improved, so you can take her home. Ja sitten soitettiin kotiin, että tämä pikkutyttö onkin toipunut ja kehittynyt niin hyvin, että voitte viedä hänet kotiin. But by that time, her mother had already grieved her out of her heart. Mutta silloin äiti oli jo surrut tämän tytön pois sydämestään. And so the door was shut, there was no room. Ja ovi oli suljettu ja siellä ei ollut tälle tytölle tilaa. And so this young woman went through her life not knowing a mother's love. Niin tämä tyttö joutui elämään ilman äidin rakkautta. In fact, when birthdays and Christmas would come, there were presents for her brother and not for her. Ja kun oli syntymäpäiväjuhlia ja joulujuhla, oli veljelle lahjoja, mutta ei hänelle. Because they just completely forgot her. Koska hänet oli täysin unohdettu. But the wonderful thing was when I held her that day, Mutta ihana oli, kun pidin häntä sinä päivänä, that God the Father came to be a mother to her. niin Jumala Isä ilmestyi siinä olemalla läsnä äitinä hänelle. You see, God is love. Jumala on rakkaus. He doesn't have love, he is love. Hänellä ei vain ole rakkautta, vaan hän on rakkaus. And when he wanted to show the world what he was like, he made a man and a woman. Ja kun hän halusi ilmaista itsensä maailmalle, hän loi miehen ja naisen. And so although he is Father, he has also the heart of a mother. Ja vaikka Jumala on isä, niin hänellä on myös äidin sydän. See, when we're not loved, when we're growing up, Ja silloin, jos kasvuvuosinamme emme saa kokea rakkautta, it's like we can enter into a lot of shame. niin elämäämme saattaa tulla hyvin paljon häpeää. Because the Bible says that love is a covering. Koska Raamattu puhuu siitä, kuinka rakkaus on kuin vaippa, kuin viitta. Love covers us. Rakkaus kätkee meidät. Several places in the Bible it says love covers a multitude of sin. Monessa Raamatun kohdassa tulee ajatus, että rakkaus kätkee syntien paljouden. Another place Paul says clothe yourself with compassion. Ja sitten monessa kohti Paavali sanoi, että pukeutukaa myötätuntoon. And so love covers us. Rakkaus kätkee meidät. But for many of us who have grown up in families where we haven't been covered with love.
Monet olemme kasvaneet perheissä, jossa ei ole ollut tätä rakkauden suojaa. Because often in our cultures, the women have been so wounded Usein meidän kulttuureissamme naiset ovat niin täynnä haavoja, that we've closed our hearts että olemme sulkeneet sydämemme and are unable to really express the love that God intended us to have. ja olemme kykenemättömiä ilmaisemaan sitä rakkautta, joka Jumala meille suunnitteli. I know in our own culture is a young country, it's a pioneering culture. Minun maa on nuori maa, siellä on pioneerikulttuuri. And my grandmother used to tell me stories of how her childhood memories were of lots of little coffins in their house. Ja eräs nainen kertoi muistoja, että siellä talossa oli monta pientä arkkua. Because the life was so hard. Elämä oli siihen aikaan niin kovaa, While they were still breaking in the land. koska he valloittivat sitä maata. And so, women would continue to have children. Naiset koko ajan synnyttivät, But often the children died. mutta usein nämä lapset kuolivat. They either died as babies or 2 or 3 years old. Ne kuolivat lapsivuoteeseen tai sitten 2-3 ikäisinä. It was very common for my grandmother's generation to have like 14 children. Isoäitini sukupolvelle oli hyvin tyypillistä, että oli 12-14 lasta, But maybe only raised 6 or 7. mutta ehkä 6-7 niistä jäi eloon. But you see, even in the midst of the tragedies that happened, Ja jopa tämän tragedian keskellä the cow still has to be milked. niin piti siitä huolimatta lypsää lehmä. And the field still has to be plowed. Ja peltoja piti kyntää ja muokata. The laundry has to be done by hand for a whole family. Koko tälle suurperheelle piti pyykki hinkata käsin. The cooking has to be done for the men. Miehiä varten piti keittää ruokaa. And so there's no option but to close the heart Joten ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin and sulkea just get on sydän with life. ja yrittää jatkaa elämässä. And that is so much, I don't know about Finland, but in New Zealand, that is a saying we have. Ja en tiedä, onko teillä tällainen sananparsi Suomessa niin kuin Uudessa-Seelannissa on. When tragedy happens, we'll say, well, we've just got to get on with life. Et kun tragedia tulee, niin sitten sanotaan vaan, että elämän on jatkuttava. Or we'll say, well, life goes on. Tai sanotaan, että elämä menee omalla painollaan. And so in doing so, we close down the capacity that we have for love and compassion. Ja siinä ohessa suljetaan se väylät sille rakkaudelle ja myötätunnolle, Because to live in that place is too painful. koska sen eläminen siinä hetkessä on aivan liian tuskallista. And there is no time for suffering and grief. Ja ei ole tilaa surulle ja kärsimykselle. But originally God made us and made woman in a particular way. Alun perin Jumala loi naisen tietyllä tavalla. And I believe he gave us a supernatural capacity Hän antoi meille lähes yliluonnollisen kyvyn to love our offspring in the way that he loves. rakastaa jälkeläisiämme niin kuin hän rakastaa. And there's a certain kind of love that a mother has. Ja äidillä on aivan erityinen rakkaus. And this love now is found in a lot of mothers. Ja tämä rakkaus on läsnä monien äitien elämässä. But for a lot of us, our mothers have also suffered Mutta monien meidän äitimme elämän osa on ollut kärsimys. and haven't been able to love us the way that God originally intended. Ja he ei ole kyenneet rakastamaan meitä äiteinä niin kuin Jumala oli suunnitellut. The more of the right kind of love we have, the more secure we are as human beings. Mitä enemmän olemme saaneet vastaanottaa tätä oikeaa rakkautta, sen varmempia olemme itsestämme. And the more whole we are, Ja sen eheämpiä olemme. the more life we have, Sitä enemmän elämää the meissä more on. creative we are. Sitä luovempia olemme. It all comes from receiving the right kind of love. Ja se kaikki tulee siitä, että ollaan saatu vastaanottaa sitä And when we oikeaa don't- rakkautta. And when we don't receive it, our own hearts close down. Ja jos emme ota sitä vastaan, niin oma sydämemme sulkeutuu. The Greeks had 4 words for love. Kreikkalaisilla oli 4 sanaa rakkaudesta. And one of them was agape love, it spoke of the divine kind of love. Yksi oli agape-rakkaus, joka puhuu tämän Jumalan yliluonnollisesta rakkaudesta. And one of them was phileo love, that spoke of the love between same-sex relationships or friendship love.
Philos, joka kuvaa tämmöistä ystävien rakkautta. And then there was eros, which is the relationship between a man and a woman. Eros on miehen ja naisen välinen rakkaus. But they also had another love that they talk about. Ja mutta on vielä 4. rakkauden käsite. And the name of it is storge love. Ja sen nimi on Storge. rakkaus. And storge love is, it's more the word for affection rather than love. Ja se sana storge, se kuvaa enemmän kiintymystä kuin rakkautta. And the word affection holds within it the whole meaning of like a tactile love. Ja tämä kiintymys, niin se on niin kuin tällainen Touching, friendly. semmoinen ystävällinen kosketus. And it's not peculiar to the human race. Ja se ei ole tällainen vierasta ihmissuvulle, Because you see it even with in the animal kingdom. koska se näkyy myös eläinten maailmassa. You see the pictures of the mother cat with licking her kittens and purring as she does so. Kuinka emokissa nuolee pientä pentuaan. Or the way a mother dog, licks her pups and plays with them. Tai siinä kuinka emo nuolee pentuja ja leikkii niiden kanssa. It's just a love that gives security and affection. Se on rakkaus, joka tuo sellaista turvallisuutta ja kiintymystä. And God intended when we came into the world that we would receive that kind of love first. Ja Jumala, kun hän meidät loi, niin hän teki sen niin, että just sellaista rakkautta saataisiin kaikkein ensimmäisenä kokea. Storge love becomes the foundation of our life. Tästä storgeen rakkaudesta tulee elämämme perusta. And the more of the right kind of love we have, the more secure we are as human beings. Ja mitä enemmän tätä oikeaa rakkautta saamme vastaanottaa, sen varmempia olemme itsestämme. A storge love is communicated in several different ways. Tätä storgeen rakkautta kommunikoidaan hyvin eri tavoin. And one of the ways is through the eyes. Ja ensimmäinen on katsekontakti. And I heard James today talk about the advertisement that he was impressed with. Niin kuin Jameskin kertoi siitä TV-mainoksesta, joka häntä kosketti. Where it just showed the picture of a mother looking at her little baby for the first time. Siinä kuinka tämä äiti näki pikkuvauvansa ensimmäistä kertaa. And all the love that came from her heart, through her eyes, through her face, looking at her little child. Ja kaikki se rakkaus, joka tuli hänen katseeseensa ja olemukseensa, kun hän näki sen pienen tyttärensä. That's what storge love looks like. Tältä storgeen rakkaus näyttää. And so love is communicated through our eyes. Joten välitämme rakkautta, kommunikoimme sitä katseemme kautta. And as a mother holds her little baby, Ja siinä kun äiti pitää pientä lastaan, and when a baby is very small, ja silloin kun tuo vauva on hyvin pieni, the only length of sight they have is from the breast to the eyes. niin ainoa lapsen näkökulma on siitä rinnasta silmiin. And if there's a mother who is holy enough in herself, Jos on riittävän eheä äiti, then she is able to really communicate deep into the soul of this little child. niin silloin tällainen äiti pystyy syvälle kommunikoimaan tuon lapsen sieluun. Because she's holding the baby, Koska hän pitää siinä vauvaa and she's looking down at the baby, ja hän katselee sitä lasta and suoraan baby silmiin. looks up at her. Ja vauva katsoo äitiä silmiin. And the thing I love about babies, they look you right in the eye. Ja tämä on oikein vauvoille tyypillistä, että he katsoo suoraan silmiin. And the eyes are the lamp of the soul. Ja silmät on sielun peili. And so as this communication is going, Ja kun tämä kommunikaatio tapahtuu, it's like the mother is saying to this little one, you are welcome here. ja se äidin katse toivottaa tämän pienen, että olet tervetullut. You belong. Sinä kuulut tänne. There's communication that goes eye to eye, Ja tämä kommunikaatio kulkee katseen kautta. but it goes right into the soul of this little child. Mutta se menee suoraan sen pienen ihmisen sieluun. And that is really important to us as human beings. Ja se on tärkeää meille inhimillisinä olentoina. We've ministered to many, many people who don't feel like they are welcome anywhere.
Olemme palvelleet monia ihmisiä, joilla on sellainen olo, että he ei ole mihinkään tervetulleita. or they don't feel they belong anywhere. Heillä ei ole mitään kuuluvaisuuden tunnetta. They just feel like they're misfits wherever they go. He kokee, että he on sellainen pala, joka ei sovi mihinkään. And when we've asked them about their early life, Ja olemme kysyneet heidän varhaisista elämänvaiheistaan. so often we find that there was a break in relationship between mother and child. Ja usein kuulemme, että se äidin ja lapsen välinen kontakti, että se on katkennut. And it doesn't mean that mothers are deliberately bad or neglectful. Se ei tarkoita, että äidit olivat tieten tahtoon huonoja tai laiminlöisivät sen lapsen. Often it means that they've got so much going on in their own hearts and their own life Usein on siinä tilanne, että heillä on niin paljon omassa elämässä kaikkia asioita, that they just haven't got the time to put into the child. että ei ole riittävästi aikaa syventyä siihen pieneen. But another way that storge love is communicated is through the voice. Ja tämä storge-rakkaus, toinen tapa välittää sitä on ääni. And a baby is born knowing the sound of its own mother's voice. Vauvat jo pian tunnistaa oman äitinsä äänen. See, God created us this way. Jumala loi meidät näin, And that in this way that he could lay a foundation of love in our life. että hän tällä tavalla varmisti, että tulee tämmöinen rakkauden perusta meidän elämäämme, So that we could grow up to be strong human beings. että kasvamme vahvoiksi ihmisiksi. And so a baby is born knowing the sound of its mother's voice. Joten lapsi tunnistaa hyvin varhain äitinsä äänen. Now, as you know, I'm a mother and a grandmother. Olen äiti ja isoäiti. And I've been delighted to be at the birth of each of my 5 grandchildren. Olen ollut läsnä kaikkien 5 lapsenlapsen synnytyksessä. And so they've known my voice from the moment they were born. Jo heti synnytykseen lähtien niin ne on tunnistaneet mummin äänen. And yet as I've been just helping my daughter and my daughter-in-law during those early days and weeks, Ja kun olen sitten auttanut tytärtäni ja poikani vaimoa noina varhaisina viikkoina, I know that there have been times when the baby's been unsettled that my voice doesn't help. ja sitten on joskus ollut, kun tuo lapsi on ollut rauhaton, niin minun ääneni ei auta. But when you hand it to the mother and they hear the mother's voice, Mutta sitten kun vauva annetaan äidille ja vauva kuulee äitinsä there's äänen, something that just settles in their heart. niin joku rauhoittuu sen vauvan mielessä. And so storge love is also communicated through our voice. Eli storge-rakkautta välitetään myös puheemme äänemme kautta. The other way storge love is communicated is through touch, being touched. Ja toinen on, miten sitä välitetään, on kosketuksen kautta. And we've found out that it's extremely important for us as human beings to be touched in the right kind of way. Ja on tärkeää, että meillä ihmisinä on se kokemus, että meitä kosketetaan oikealla tavalla. That we can actually starve for touch. Voi olla, että me ihan näemme nälkää ja kaipaamme sitä tervettä kosketusta. There's a lot of scientific and psychological studies that have been done about this in this whole area. Tästä alueesta on paljon tieteellistä tutkimusta. And there's a lot that can be said about touch. Kosketuksesta voitaisiin puhua pitkäänkin, We won't need to go into right here. mutta me emme nyt mene ihan yksityiskohtiin. But it's so important that we are touched. And the one thing about babies is they're so touchable. Ja sitten pienet vauvat, ne aivan vetää puoleensa sitä kosketusta. You know, their little faces are so smooth. Tuo pieni poski on niin pehmeä You know, their little arms and hands and feet are so chubby. ja pulleroiset kädet ja jalat. And they just invite you to touch them. Ja tällainen pieni ihan houkuttelee, että koske minua. And God's made us like that. Jumala on meidät tällaisiksi luonut, Because it's such a natural thing to want to touch a baby or a little child. koska se on hyvin syvällä luonnostaan meissä, että haluamme koskettaa pikkuvauvaa. One of the things I've discovered about storge love, Ja eräs asia, mitä on oppinut tästä storge-rakkaudesta, they discovered through some really bad situations. ja olemme oivaltaneet sitä jotenkin vaikeiden tilanteiden kautta. And I don't know if you remember, but I think it was probably in the mid-80s when
in Romania that Romania kind of opened up. Muistatte varmaan silloin, kun Romania avautui joskus 80-luvun puolivälissä. And as you know, the nations went in there, they discovered some really horrible situations. Ja sitten kun sinne mentiin avustustyöhön, niin löydettiin tosi vaikeita tilanteita. And they discovered big orphanages with lots of children and little children in there. Oli orpokoteja, jossa oli paljon lapsia. And they were all in many children in one bed. Ja monta lasta samassa vuoteessa. Some of those children were deaf and blind. Jotkut lapsista oli kuuroja ja sokeita. They were obviously retarded in their mental capacity. Ja he olivat ilmiselvästi kehitysvammaisia. But as a lot of those children were adopted into other nations. Mutta sitten kun näitä lapsia adoptoitiin muihin maihin. And they were adopted into families that could show affection to them. Ja heidät otettiin vastaan perheisiin, jotka osasivat osoittaa kiintymystä. With many of those children they began to receive their sight and their hearing. Niin monet näistä lapsista alkoi jälleen kuulla ja nähdä. And because of that situation, ja tästä tilanteesta johtuen scientists were able to study what happens in our brains when we are receiving affection. Niin silloin tiedemiehet pystyivät tutkimaan sitä, että mitä aivoissamme tapahtuu, kun saamme tällaista terveettä kiintymyksen ja osoitusta kosketuksena. And they found that as we are receiving the right kind of touch, the look in the eyes and the voice. Ja kun saamme ottaa vastaan sen katseen, kontaktin, tuo rakkaan äänen ja terveellisen kosketuksen, that the little neurons in the brain jump from one side to the other and connect up our senses. niin silloin tämä vaikuttaa päässä näihin aivosoluihin niin, että aistit alkaa kehittyä. Some of the studies I've done on children who have killed children and adults. Sitten on tutkittu sellaisia lapsia, jotka on tappaneet toisia lapsia ja aikuisia. They've done studies on the brains of those children. Näiden lasten aivoja on tutkittu. And found that there have been whole areas of the brain that have not been connected. Niin on todettu, että on sellaisia aivoalueita, jotka ei ole kosketuksissa toisiinsa. And so they've been completely unable to empathize with other people's pain. He ovat olleet täysin kyvyttömiä kokemaan empatiaa toisten tunteisiin. One of the things that I have, do you say hobby horse? A bandwagon, a particular, what would you say, a particular war against. Ja sitten, että on niin kuin sellainen, että meille ehkä omassa elämässä sellainen, että te käytte sotaa jotain tiettyä asiaa vastaan. Is the way that in a lot of our modern world, että täällä meidän modernissa maailmassamme, that we have devalued the whole value of nurture. Niin olemme aliarvioineet tällaisen huolenpidon merkitystä. And you see, when we do that, ja kun teemme näin, what it means is that our offspring cannot grow in the way that God intended us to. Siitä on seuraus, että jälkeläisemme ei kehity ja kasva normaalisti. One of the things I always say is that it is a mother's love that puts the heart into the human race. Että se on äidin rakkaus, joka kehittää meidän ihmisen sydämemme. It is through her love and her compassion and her attending to us that we learn how to love. Ja sen äidin panoksen kautta me opimme, kuinka rakastaa toisia. As human beings, when we come into this world, we're very helpless. Kun synnymme maailmaan, olemme hyvin avuttomia. We have to be taught everything. Meille pitää opettaa aivan kaikki. We have to be taught how to talk. Meitä opetetaan puhumaan. How to walk. Kuinka kävellä. How to eat properly. Kuinka syödä. We have to be taught how to love. Meidät täytyy opettaa rakastamaan. You know, love is a response. Rakkaus on meidän vastauksemme. And it's through a mother that we learn how to love. Ja äidimme kautta opimme rakastamaan. And I just remember being with my own children. Muistan aikaa omien lasteni kanssa. And I can remember just looking into their cots. Ja kun katsoin sinne vauvan rattaisiin.
And as I look in and smile, Ja kun kurkistin ja hymyilin, you see this little face light up and the big smile. niin tämä pieni vauvan kasvo, niin valo tuli siihen ja suuri hymy, Because they're responding to love. koska he vastasivat rakkauteeni. And I think that's why we love to look into prams that, it might be strangers that are going past. Ja mekin mielellämme katselemme sellaisiin ihan vieraisiinkin lapsenrattaisiin. But often people will just stop and look at a baby and try and make it smile. Ja usein meillä ihmisillä on tapana, että me yritämme saada vieraankin vauvan hymyilemään. And see, in doing that, we're teaching a new creation that they are welcome and that they are loved. Ja tällä tavalla opetamme sille pienelle ihmistaimelle, että olet tervetullut ja sinua rakastetaan. And we all need that kind of love. Ja me kaikki tarvitsemme kokea tällaista rakkautta. One of the things that is so important about physical touch Ja se, mikä on tärkeää fyysisessä kosketuksessa, is if we're not touched in the right kind of way, on se, että jos emme saa kokea tällaista tervettä kosketusta, we become very vulnerable to be touched in the wrong kinds of ways. niin silloin me tulemme hyvin haavoittuviksi olemaan vääränlaisen kosketuksen kohteena. And I've spent probably 28 years as a counselor. Olen 28 vuotta toiminut sielunhoitajana. And my area of specialty was sexual issues. Ja tällaiset seksuaalialueen kysymykset oli jo minun erikoisalani. And so many people that I have talked to Ja niin monet, kenen kanssa on keskustellut, have just been in deep, deep shame niin on olleet syvästi häpeissään about who they are as a person. siitä, ketä he ovat ihmisinä, Because they have submitted themselves to be seduced. koska he ovat antautuneet viettelykselle. And so they felt like there must be something wrong with me. Ja he kokee, että jotain minussa on pahasti pielessä. But we just become very vulnerable. Ja meistä tulee hyvin haavoittuvia. I remember talking to a client of mine a few years ago. Muutama vuosi sitten juttelin erään asiakkaani kanssa. And he was up before the courts of the land. Hän oli oikeudessa. He was taken as a pedophile. Häntä syytettiin pedofiliasta. And so I was seeing him as a counselor. Joten sielunhoitajana tapasin hänet. But one thing he said to me I thought was very telling. Mutta hän kertoi jotain hyvin kuvaavaa. And he was very humbled. Hän oli hyvin nöyryytetty. This man had been a school teacher. Hän oli ollut koulun opettaja. But he said to me, I could walk into a classroom. Että voisin kävellä luokkahuoneeseen. And I could just see those children that I could molest. Ja olisin nähnyt ne lapset kohteena sille väärälle käytökselleni. He said it was like they had a little sign over their head saying, pick me. Ja ihan kun näillä lapsilla olisi ollut kyltti, että ota minut. You see, I've talked to some of those children as the adults. Ja olen keskustellut joidenkin noiden lasten kanssa, kun he ovat aikuisia. And they are so full of shame. Ja he ovat täynnä häpeää. Because they have allowed themselves to be seduced. Koska he ovat antautuneet viettelykselle. You see, when we don't get storge love. Jos emme saa kokea tätä storge-rakkautta. Storge love is like thirsting for water. Se on sitä, että kaivataan vettä. And when you can't get clean, fresh water. Ja jos et saa puhdasta, raikasta vettä. You will reach out for any kind of liquid that you can take. Niin silloin otetaan kaikki se neste, mikä vaan on saatavilla. The wonderful thing is whether we need a father's love or a mother's love, God is the source. Ihana, että jos tarvitsemme äidin tai isän rakkautta, niin Jumala on tuo rakkauden lähde. And I think the thing that really we love about this ministry Ja se, mikä todella merkitsee meille tässä palvelutehtävässä, is that we have found a secret. että olemme löytäneet salaisuuden, And that is the love of God can be imparted. on se, että Jumalan rakkautta voi välittää. So it's not just about knowing that God loves you. Ei ole vain se, että tiedämme, että Jumala rakastaa sinua, It's about knowing the love. vaan se on, että tunnemme tuon rakkauden. And for those of us who have grown up without a mother who's able to really love,
Ja jos täällä on sellainen, joka ei ole kokenut äidin rakkautta, äiti on ollut siihen kykenemätön, there is great hope niin on suuri toivo, because God the Father can come to us as a mother. koska Jumala Isämme voi lähestyä meitä äidin rakkauden kautta. And put into us as if we had the best mother in the world. Ja todella, että saamme sen kokemuksen, että meillä on ollut maailman paras äiti. He can come and impart his love into those places. Hän voi tulla ja välittää rakkautta noihin paikkoihin. I remember praying for a pastor once when we've been ministering in his church. Kerran rukoilin erään pastorin puolesta. And then we had an altar call and he was the first one up the front. Oli alttarikutsu ja hän tuli ensimmäisenä eteen. And he said that when he was born, his mother had a breakdown. Ja hän kertoi, että kun hän syntyi, niin hänen äitinsä romahti. And she would have done him a lot of harm if his father hadn't locked him in a room. Ja äiti olisi paljon vahingoittanut tuota vauvaa, ellei isä olisi lukinut häntä toiseen huoneeseen. And so his father used to lock him in a shed outside. Ja isä lukitsi tuon vauvan vajaan ulos. While he went to work and then he'd come home at lunchtime and get him out and feed him. Ja sitten isä tuli lounasaikaan ja ruokki tuon vauvan. Then he'd lock him up again until he came home in the evening. Ja sitten hän lukitsi tuon vauvan, kunnes tuli takaisin illalla. And then he'd lock him up at night so that if he cried no one could hear him. Ja sitten hän yöksi lukitsi sen vauvan sinne vajaan. And so he had a huge hole in his heart. Hänellä oli suuri reikä sydämessään. And it was very painful for him. Se oli hyvin kivuliasta hänelle. But I just, as he came up the front, I just said to him, Ja kun hän tuli sitten eteen, I said, could I put my arms around you and hold you like a mother would hold her little boy? kysyin, että saanko halata sinua niin kuin äiti halaisi pientä poikaansa. And he said yes. Ja hän antoi luvan. And so I put my arms around him and I asked Father to come and to pour his mothering love into his heart. Ja niin pyysin Jumalaa ilmestymään siinä äidin rakkaudessaan. And he just came and filled this man with the love that he'd never received. Ja hän tuli ja täytti tuon miehen rakkaudella, jota hän ei ollut koskaan kokenut. He poured his love into the very foundations of this man's life. Ja tämä Jumalan rakkaus meni perustuksia myöten. And he said to us, since it changed his whole life. Ja se muutti koko hänen elämänsä. Changed the way that he was a father and a husband. Muutti sen, millainen hän oli isänä ja miehenä. And changed the way that he pastored his people. Ja se muutti hänen tapansa olla seurakunnan paimen. Because you can't give what you haven't received. On vaikea antaa, jos et ole saanut ottaa vastaan. Jesus said in one place, freely you have received, freely give. Jeesus sanoi eräässä kohdassa, että olette saanut vapaasti ottaa vastaan, niin vapaasti antakaa. And see, love is a response. We love because we've been loved. Ja rakkaus on tällainen vastakaiku, rakastamme, koska meitä on rakastettu. I think it's in 1 John, it says, we love because he first loved us. Ja Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä sanotaan, me rakastamme, koska hän on ensin rakastanut meitä. And so you can only give what you've received. Ja voimme antaa vain sitä, mitä olemme saaneet ottaa vastaan. But the wonderful thing is that God the Father can come to us. Mutta ihana asia on, että Jumalan Isän rakkaus voi meille ilmestyä. And pour his love into our hearts. Ja hän voi vuodattaa rakkautensa sisimpäämme. And I've been in meetings with, 10 people. Olen ollut kokouksissa, jossa on ollut 10 ihmistä. Been in meetings with 5,000 people. Olen ollut 5,000 kokouksissa. And as we've asked the Father to come and to love, just as people are sitting in their seats. Ja kun olemme pyytäneet Jumalan Isän rakkautta ilmestymään, kun ihmiset ovat siellä penkeissään, That he's just come supernaturally hän on tullut yliluonnollisesti. and poured his love into the hearts of the people. Ja hän on vuodattanut rakkautensa ihmisten sydämiin. I'm so encouraged Olen niin rohkaistunut, that the thing that is so on the heart of the Father että nämä asiat, jotka ovat niin Isän sydämellä, is to comfort his people. on se, että hän haluaa lohduttaa kansaansa. I just want to share a couple of scriptures with you, Haluan nyt ottaa muutaman raamatun just in kohdan, case you think I'm making this up. jos sä ajattelet, että mä keksin tämän kaiken. Let's look at Isaiah chapter 49. Jesaja 49. And in verse
15. Jae 15. I think it was verse 15. And God is speaking through his prophet Isaiah here. Jumala tässä puhuu profeetta Jesajan kautta. And he says these words. Ja hän sanoo nämä sanat. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child that she has born? Unohtaako äiti rintalapsensa, unohtaisiko hoivata kohtuunsa hedelmää? You know, when I first read this scripture, I was actually nursing our second son. Ja kun luin tämän raamatun kohdan, kun se ensimmäistä kertaa kirkastui, oli nimettämässä toista poikaamme. And I was a new Christian. This was 38 years ago. Tästä on 38 vuotta ja olin aivan tuore kristitty. And you know how sometimes your mind goes faster than what your eyes can read. Ja joskus mieli menee nopeammin kuin mitä silmät. So I came to the end and have no compassion on the child she has born. Unohtaisiko hoivata kohtuunsa hedelmää? And I looked at this little thing in my arms. Ja katselin sitä vauvaa sylissäni. And something inside of me rose up and wanted to scream out, no! Ja joku sisälläni nousi ja halusin kirkkua, ei. Not possible. Ei ole mahdollista. But when I read on, I was amazed. Mutta kun jatkoin lukemista, hämmästelin. Because God said, though she may forget, I will not forget you. Ja Herra sanoi siinä, vaikka hän unohtaisikin, minä en sinua unohda. And I came to realize that the brokenness that's in the human race, Ja sain oppia sen, että se murtuneisuus, joka on ihmiskunnan osa, and the way that we can close our hearts down because of pain in our life, ja se, että kuinka voimme sulkea sydämemme kokemamme kivun tähden, it actually makes it possible that a mother can forget her child niin on todella mahdollista, että äiti voi unohtaa lapsensa. and not have compassion on the child that she's born. Ja äidillä ei todella ole myötätuntoa omalle lapselleen. But what I love about this scripture Mutta se, mitä rakastan tässä Raamatun kohdassa, is that God the Father is not just likening himself as a mother, että Jumala ei ilmesty ainoastaan äitinä, but he's likening himself as a nursing mother. vaan hän tässä ilmestyy imettävänä äitinä. He's likening himself to a mother with a baby at the breast. Hän vertaa itseään siinä äitiin, joka imettää lastaan. And one of the things that happens when a baby is nursing at the breast Ja mitä tapahtuu silloin, kun lapsi imee äidin rintaa, is that our body releases a hormone that goes through us, niin silloin vapautuu hormonia. and it gives you incredible compassion for the baby. Ja siinä tulee semmoinen valtava myötätunto ja rakkaus sitä lasta kohtaan. It gives you that mother bear feeling. Siihen tulee se äidin tunne. You know, the love that would die for this child. Sellainen rakkaus, että äiti olisi valmis kuolemaan tuon lapsen tähden. And that's what God is saying. Ja näin Jumala tässä sanoo. In fact, that is what he did. Ja näin hän tekikin. He likes himself to a nursing mother with great compassion. Hän vertaa itseään tässä imettävään äitiin, jolla on suuri myötätunto. And again in Isaiah 66. Sitten Jesaja 66. I love this one. Tämä on yksi suosikeistani. In verse 13 he says, as a mother comforts her child, so will I comfort you. Jae 13. Niin kuin äiti lohduttaa lastaan, niin minä teitä lohdutan. As a mother comforts. Niin kuin äiti lohduttaa. And I saw something one day when I was reading this. Ja eräänä päivänä, kun luin, niin tämä ilmestyi And I minulle. don't know what it was like in your family. Mä en tiedä, millaista teidän perheessä on ollut. But I think typically mothers can be more tender towards their children Usein äiti on hellempi lapsia kohtaan when the children are in pain. silloin, kun lapset kärsii kipua. At least they're possibly better at expressing their concern. Ja äidit pyrkii ehkä paremmin ilmaisemaan huolestuneisuuttaan. But what I realized is that a mother comforts differently to how a father comforts. Ja olen oivaltanut, että äiti lohduttaa eri lailla kuin isä. And I just had this picture in my mind, this little scenario playing out in my mind. Ja sitten oli tämä kuva minun mielessäni.
And I just saw a whole little story of a little boy outside playing. Ja näin kuvan pienestä pojasta leikkimässä ulkona. And he falls over and hurts his knee. Ja hän kaatuu ja loukkaa polvensa. And so he comes in crying. Ja hän tulee sisään itkien. And he's got stones stuck to his knee. Ja siihen polveen on tarttunut pieniä kivenmuruja. And, bleeding. Ja hän vuotaa verta. So he comes into the kitchen. Hän tulee sitten keittiöön. And mother and father are there. Isä ja äiti ovat siellä. And father gets there first. Ja isä ehtii ensin. And he looks down at the little boy's knee and he says, "What's wrong?" Ja hän katsoo sitä pientä polvea ja kysyy, mitä on vikana. Ja sitten tämä lapsi huutaa, että polve on kipeä. So father bends over, brushes the stones off the sore. Isä kumartuu ja pyyhkii kivet pois. And then turns him around and faces him outside. Ja kääntää pojan ympäri ja sanoo, että lähdepäs nyt siitä. Gives him a little pat on the back and says, "You'll be fine. Way go and play." Ja hän sanoi, että kyllä sä tästä selviät, että mene vaan ulos leikkimään. But you see, that's great because that's what fathers do. Näin isät toimivat. See, it's a father's job to say, "You'll be fine. Go back into the battle. I believe in you." Isän tehtävä sanoa, että sinä selviät, palaat taisteluun. But he'll try and get past dad and get to mum. Mutta tämä poika yrittää sitten löytää nyt äidin. Because a mother comforts differently. Koska äiti lohduttaa eri tavalla. See, a mother will bend down, "Oh, you poor little boy." Ja äiti kääntää kasvonsa ja sanoo, että voi sinua pikkuraukkaa. "Oh, that must be very sore. Se on varmasti sattuu nyt. You're so brave. Sä oot niin rohkea. Come and let's find a plaster for it. Etsitään laastari. Maybe we can find a biscuit." Ja ehkä löytyy keksi. And so she puts plasters and gives him a biscuit. Äiti panee laastarin ja antaa keksin. And when he's got everything he knows that he can get, Ja sitten kun lapsi on saanut kaiken saatavissa olevan, then all of a sudden it's better and he goes outside. ja hän voi paremmin ja lähtee ulos. You see, I love it that God says, "As a mother comforts, I will comfort you." Ja todella tämä, että niin kuin äiti lohduttaa lastaan, niin minä teitä lohdutan. In other words, when you're in pain, you can just come to me. Toisin sanoen, jos sinulla on kipua, sinä voit tulla minun tyköni. And I will pick you up. Ja minä nostan sinut. And I will hold you. Ja minä pidän sinusta And kiinni. you can just stay here until all the pain is gone. Ja sinä voit olla, kunnes kaikki kipu on mennyt. And I'm just going to tell you how precious you are. Ja sanon sinulle vain sen, miten kallisarvoinen And how olet. much I love you. Ja kuinka paljon minä sinua rakastan. Just in finishing, I want to look at King David's, one of James and my favorite psalms. Ja nyt katon yhtä suosikkipsalmia. Se on Jamesin ja minun suosikkipsalmini. Psalm 131. Se on psalmi 131. King David was possibly, apart from Jesus, one of the greatest men this world has ever seen. Kuningas David oli yksi suurimpia miehiä Jeesuksen lisäksi, joka maailma on nähnyt. Hän oli suuri kuningas. But he says here in Psalm 131, hän sanoo psalmissa 131. He said, "My heart is not proud, O Lord, and my eyes are not haughty." Herra, sydämeni ei ole korskea, eivätkä silmäni ylpeät. I do not concern myself with great matters or things too wonderful for me. Minä en ole tavoitellut suuria, en pyrkinyt liian korkealle. This is an amazing thing for a king to say. Tämä on hämmästyttävä asia kuninkaan suusta. I mean, when you think about it, kun oikein syvettyy tätä ajattelemaan. especially in this day and age that David was living in. Etenkin siinä ajassa, kun peilaamme siihen, missä David eli. Because kings are supposed to think about great matters. Koska kuninkaiden odotettiin ajattelevan suuria asioita. Who else is going to be worried about who's invading on the north side or the west side? Kuka muuten oli huolissaan siitä, että kuka tulee pohjoisten rajojen läpi? Or that his son is taking the kingdom from him. Tai että poika vie häneltä valtakunnan. But David found a place in God. Mutta David löysi paikan Jumalassa. Where he said, "I do not concern myself with great matters or things too wonderful for me."
Minä en ole tavoitellut suuria, en pyrkinyt liian korkealle. But he said, I've stilled and quietened my soul like a weaned child with its mother. Ei, olen löytänyt rauhan, mieleni on tyyni niin kuin kylläinen lapsi lepää äitinsä sylissä. You know, there's two different ways that a child can be weaned. Ja on kaksi eri tapaa, miten lapsen voi tyydyttää. One is when a child's got so big that they don't need to nurse from the breast anymore. Ja toinen on, kun he kasvaa niin suuriksi, että ei tarvitse enää rintaruokintaa. The other is when the baby has just been feeding and feeding and feeding, drinking. Ja toinen on, kun lapsi on juuri paljon syönyt. And they just drink so much they just kind of fall asleep. Sitten kun lapsi on ihan täynnä sitä maitoa, niin se vaan nukahtaa siihen. And in that way they're weaned because they've stopped nursing. Ja he on tyydytetty, koska on imetetty riittävästi. And so he's lying there, a baby just goes all floppy. Ja se lapsi on siinä ihan kuin letku. You know, they just lie there so relaxed. Ja se lapsi on siinä niin rentona. This is the kind of weaning that this scripture is talking about. Se on juuri tällaista kylläisyydestä, mitä tämä Raamatun jae tarkoittaa. Where they're just so relaxed. Jossa he on niin rentona. That, you know, there's a little bit of milk dribbling out from the side of the mouth. Sieltä suusta pikkusen toiselle poskelle valuu maitoa. Eyes are rolling back. Silmät muljahtelee. This is the picture that David talks about with himself. Ja tähän Daavid vertaa itseään. This is how he comes to the Father. Näin hän tulee Isän tykö. And he comes to him as a mother. Ja hän tulee niin kuin lapsi äitinsä luo. That it just comes to nurse from God. Että hän vain tulee ja ottaa vastaan Jumalalta. Come into a place of intimacy and rest. Hän tulee tällaisen läheisyyden ja rauhan paikkaan. And open his heart to receive all the love that he needs. Ja hän ottaa vastaan kaiken sen rakkauden, jota hän tarvitsee. To receive all the comfort that he needs. Ottamaan vastaan kaiken sen lohdutuksen, jota hän tarvitsee. And he found that place in God the Father. Ja hän löysi tuon paikan Jumalassa Isässä. You know, God revealed himself to Abraham as El Shaddai. Ja Jumala ilmestyi Abrahamille nimellä El Shaddai. The many-breasted Almighty One. Se kaikki valtias, jolla on monta rintaa. See, there's a place that we can come to in the Father. On paikka, jolloin voimme tulla Isän tykö. It's a place that King David found. Se on paikka, jonka kuningas Daavid löysi. Where we can come and have those deep love needs met. Jolloin meidän syvät rakkauden tarpeemme kohdataan. And all the things that our mothers and fathers were unable to give us. Ja kaikki se, mitä vanhempamme olivat kykenemättömät meille antamaan. He can restore back to us. Hän voi tuoda meille takaisin. And give us that solid foundation in our hearts. Ja antamaan meille sen syvän perustuksen elämässämme. Let's pray. Rukoillaan. Father, we thank you that you're not just a father, Isä, me kiitämme sinua siitä, että sinä et ole ainoastaan isä, but that you also love us with a mother's love. vaan sinä myös rakastat meitä äidin rakkaudella. That when you created an image, Kun loit meidät kuvaksemme, that you had to make a man and a woman sinun täytyy luoda mies ja nainen, to show who you are. ilmaistaksesi kuka sinä olet. And Father, I know that for many of us, we haven't had mothers who have been holy enough. Ja sinä tiedät, Herra, että monien meidän äidimme eivät ole olleet riittävän eheitä. Some of us have had mothers that have been very wounded. On ollut hyvin syvästi haavoitettuja äitejä. Mothers whose hearts have closed down. Äitejä, jonka sydämet on suljettu. Some of us have had mothers who have wanted us to be a mother to them. Ja jotkut äidit ovat odottaneet, että me lapset olisimme hänen äitinään. And so they weren't able to love us the way we needed to be loved. Ja he eivät osanneet meitä rakastaa sillä rakkaudella, millä olisi pitänyt. Some of us have had mothers whose hearts have been cold. Joidenkin äidien sydän on ollut kylmä. And so we've never known what it is to have a mother look into our eyes. Ja ei ole ollut sitä kokemusta, että äiti katsoo silmiin. We've never heard her sing to us. En ole kuullut hänen laulavan. We've never heard her voice be tender and loving. Emme ole kuulleet äidin ääntä rakkaana ja herkkänä.
But Father, I ask for each one of us here Mutta rukoilen jokaisen täällä olijan puolesta. that you will bring us into that place that King David knew. Herra, tuo meidät siihen paikkaan, jonka kuningas Daavid tunsi. That place that is near to your heart. Paikka, joka on lähellä sinun sydäntäsi. Father, we need you. Herra, me tarvitsemme sinua. We need you to come and to heal our hearts. Me tarvitsemme kokea sinun parantava rakkautesi. And I thank you that you come today. Kiitos Herra, että sinä tulet Just tänään. as we open our hearts before you, Kun avaamme sydämemme sinulle. that you come to pour your love in. Ja kiitos, että tulet ja vuodatat rakkautesi. We love you, Father. Me rakastamme sinua, Isä. Thank you that you've come to comfort us as a mother would comfort. Kiitos, että sinä olet tullut lohduttamaan meitä. Thank you that you're pouring your love into our hearts right now. Kiitos, että juuri nyt vuodatat rakkautesi meille. Thank you that you're here in this room, Kiitos, että olet täällä huoneessa. tenderly loving us. Rakastat meitä hellästi. That your love is tender and kind. Kiitos, että sinun rakkautesi on lempeä ja hellä. Thank you, Father. Thank you,